Hei, mun nimi on Panu Pihkala, olen tutkija Helsingin yliopistossa. Tällä videolla puhun tunteista. Maailman ongelmat herättää monenlaisia tunteita. Voi tulla voimaantunut olo, kun näkee, miten monet ihmiset toimii hyvien asioiden puolesta. Tai voi tulla ahdistunut olo, kun näkee uutisia sademetsien palamisesta tai siitä, miten Itämeri muuttuu levämereksi. Voi tulla syyllinen olo, kun näkee, miten oman suosikkibrändin vaatetta valmistetaan liian huonolla palkalla. Nämä ongelmat liittää maailman eri kansat yhteen, koska kaikki liittyy kaikkeen. Olisi tärkeää, että me tiedostettaisiin, mitä tunteita meissä herää, jotta me voitaisiin toimia paremmin. Tässä voi olla monta ongelmaa. Voi käydä niin, että maailman ongelmat alkaa ahdistaa niin paljon, että ne haluaa ohittaa. Huono uutinen somessa, hei, antakaa mulle kissavideo. Se on ihan inhimillistä, mutta tietysti jos me kaikki vaan jatkuvasti paetaan ongelmia, niin ei ne ikinä ratkee. Joillekin käy niin, että ne ongelmat alkaa vaivata niin paljon, ettei esimerkiksi saa kunnolla nukutuksi, kun ilmastokriisi ahdistaa niin paljon. Tässä näkyy tiettyjä yleisiä tunteita, joita maailman ongelmat voi herättää. Kun sä katsot tätä hetken, onko jotain tunteita, joita sä erityisesti tunnistat? Onko tässä jotain tunteita, mitkä susta tuntuu vierailta tai oudoilta? Omiin tunteisiinsa voi ja kannattaa tutustua. Siihen avuksi on olemassa monenlaisia harjoituksia. Tässä vuorostaan näkyy suomalaisten yleisiä tunteita ilmastonmuutokseen liittyen, sen mukaan mitä selvitettiin Sitran laajassa kansalaiskyselyssä 2019. On huolta, ahdistusta, mutta toisaalta kiinnostusta, syyllisyyden ja riittämättömyyden tunteita. Monesta tuntuu siltä, että mitä mä pieni ihminen voin tehdä näin isoille ongelmille. Toisaalta saattaa suututtaa tai raivostuttaa se, että päättäjät tai yritysjohtajat ei tee tarpeeksi näiden ongelmien ratkaisemiseksi. Ja joitakuita turhauttaa koko ilmastonmuutoksesta puhuminen. Sekin on olemassa oleva tunne, joka kannattaa kohdata. Mutta sitten on myös paljon voimaantumista ja hyvän tekemisen halua. Yhdessä tekemisen iloa ja toivoa. Jokainen voi tehdä jotain, valtamerikin koostuu pienistä pisaroista. Päättäjistäkin monet tekee jo paljon ja yhdessä esimerkiksi nuoretkin voi vaikuttaa päättäjiin. On tosi tärkeää muistaa, että maailmassa tapahtuu myös paljon hyvää, vaikka se surukin kannattaa kohdata. Kun oppii nimeämään ja tunnistamaan omia tunteita ja toisten tunteita, samalla oppii ymmärtää paremmin itseään sekä niitä toisia. Kun tuntee tunteensa, niiden energian osaa ohjata paremmin hyviin juttuihin. Kiitos kun kuuntelit tunteikasta jatkoa.